on nainen roskasäkkiä naidessa. Poltan kräkkiä, homottakin harrastan. Kyrpän illalla varrastan. Paskaa työntää persereikä. Anaali ei sano eikä. Työnnä jormaa lätisee reva. Haista sinäkin iso paska. Kyöstiä näin, laulaa näin. Kyöstin kyrpä, kyöstin kyrpä. Paska analiin kyrvän lykkää. Neuloista kiveksi se vitusti tykkää. Sontapoikainen kyrvän pääs. Hänen kuuli, työntyy sisään. Kissaa näin, tunnet tuskaa. Mirin aukuja ajaa paskaa. Sika kyöstin persettä köyriin. Kyösti ulvoja mudassa nöyriin. Kyösti ja näin, karva hattus näin. Kyöstin kyrpä, kyöstin kyrpä. Kaustani kasvaa omenapuu. Varpusenne siellä nussii stondiksessa täysi kuu. Vittulee ja silmään hässiin henkeri päivän apinoita. Persesi juoksee tarkoita. Kyrpän aavon ihmeistä. Nussin niitä ristiselkään. Kyöstiä näin. Kyölin ja lain. Kyöstin kyrpä.